on kuulkaas lyhykäisyydessään niinku testissä tämmönen kuin Quad Lock, eli mikä tää homman nimi on, niin käytännössä siis Quad Lock on tämmönen niinku kännykkäteline, ehkä niinku yksi parhaista, mitä niinku moottoripyörään saa, eli näitä on alun perin ollut polkupyörissä muualla. Eli mulla on tämmönen kitti, missä on tota laturi täällä pohjassa, eli pystyy lataamaan kännykkää. Sitten tähän päälle tulee tää kännykkä kiinni, että saa ihan minkä asentoon vaan ja kännykän saa pystyä tai poikettaa. Mä tykkään pitää sitä itse pystyssä. Ja tosiaan mulla on täällä tämmönen dampener vielä vaimennin pohjassa, eli ilman tätä vaimeninta niin saattaa mennä kännykästä toi kamera rikki. Eli siinä on semmonen homma, että nykyään kun on noissa kuvanvakaimia kameroissa, niin tää on käytössä pakko olla tuossa pohjalla toi dampeneri, koska muuten saattaa mennä se kameraoptiikka rikki. Eli niinkin on käynyt. Netissä on varoittavia esimerkkejä. Eli mulla on tämmönen niin kuin yleismallinen universal setti, eli tää tarra vaan liimataan kännykän kuoriin kiinni ja sit se laitetaan noin. Ja kun se halutaan pois, niin käännetään ja painetaan tota sinistä vipua. Ja noita vippujakin saa monella eri värillä ja siihen se kännykkä tulee vaan tällä tavalla kiinni ja nyt se alkaa lataamaan. Eli siihen voi laittaa nyt esimerkiksi sitten vaikka ton kamerasovelluksen pyörimään. Ei mikä kamerasovelluksen, karttasovelluksen. Ja sit kun laittaa mopoon käyntiin, niin mä nyt en oo varsinaisesti menossa minnekään, että mä oon vaan ihan kruisaamassa. Ei kun hetkonen, mä en oo oikeastaan ikinä elässäni käyttänyt kännykkätelineitä. Kieltämättä on tää ihan kätevä vähän se heiluu, kun se on se vaimennin kumi. Mut mikäs tästä toisaalta körötellessä, että siinä on hyvä kattella sitten vähän karttasovellusta tai muuta, tai ihan vaan ladata kännykkää. Ja jos sulle tulee vaikka joku tärkeä puhelu, niin tostahan se huomaa ja sitten vetää tien sivuja menee puhumaan. Ja tosiaan tässä on tää kätevä pikaklipsu, kännykkä ei tipu mitenkään, mutta vaikka aika paljon se heiluu tossa, mutta se on todennäköisesti hyvissä käsissä. En oo kyllä aikaisemmin oikein käyttänyt mitään tämmöstä kiinnikettä, mutta tää on tuntuu toimiva. Ja muutenkin mä nyt oon viime aikoina vähän panostanut lisävarusteisiin, että kypäräpuhelin mulla on ollut nyt Rooman reissusta alkaen. Siellä se oli ihan elinehto käytännössä ja nyt on vähän kännykkätelineitä laturin kanssa ja muuta. Niin kyllä se on kiva, että prätkäs on vähän tommosia pieniä lisävarusteita tai... Mutta joo, tämmönen aika tosi lyhyt pätkä tällä kertaa tänne YouTubeen mennä. Mulla alkoi kamera muistikortti just temppuilee, eli ei voi mitään.